Tietojen käsittely ja tallettaminen ovat vanhimpia inhimillisen kulttuurin saavutuksia. Jopa historiallisen ajan alku lasketaan siitä kaudesta, jolloin ihminen oppi kirjallisessa muodossa tallettamaan tietojen käsittelynsä tuloksia. Hieroglyfit ja savitaulut sisältävät yllättävästi samantapaisia asioita, joita nykyaikainenkin tietojen käsittelytekniikka palvelee moderneilla laitteillaan. Kun ihminen oppi laskemaan sormillaan, hän keksi numerot. Tästä oivalluksesta lähti kehitys kohti tietokonetta. Aluksi kehitys oli hidasta, sillä vasta vuosituhansien kuluttua se johti ensimmäiseen alkeelliseen laskukoneeseen. Mutta tulokset jouduttiin vielä kauan kirjoittamaan käsin. Vasta konttorikoneiden kehittyminen teki nykyaikaisen tietojen käsittelyn mahdolliseksi. Tietojen siirtäminen reikakorteille merkitsi siirtymistä konekielen aikakauteen. Käsiteltävän tietomäärän valtava kasvu edellytti kuitenkin yhä laajempaa automaattista tietojen käsittelyä. Tämä johti luonnollisena seurauksena tietokoneen kehittämiseen, mikä tapahtui vasta 1940-luvulla. Tietokoneen toiminnassa ei ole sinänsä mitään salaperäistä tai vaikeatajuista. Se on sellaisenaan robotti, joka ei ajattele. Se ei osaa tehdä mitään, ellei sitä ohjata ja ellei sille anneta käskyjä, joita se voi sokeasti totella. Käskystä tietokone tekee saman, minkä ihminenkin, mutta se tekee sen paljon nopeammin ja erehtymättömämmin. Tietokoneen käyttöalat ovat hyvin monipuolisia. Ne ulottuvat jo nyt lähes kaikille inhimillisen elämän ja tutkimuksen aloille. Tässä elokuvassa rajoitutaan Postisäästöpankin tietokonetoimintaan. Itse asiassa tietokone aina suorittaa vain tavallisia alkeislaskutoimituksia ja tekee eräitä loogisia päätelmiä. Kaiken tietojen käsittelyn alkuna ovat siis tähän hämmästyttävän yksinkertaiseen muotoon saatetut tiedot ja ohjelma, jonka mukaan niitä käsitellään. Lisäksi muuan tuttu seikka. Tietoja voidaan tallettaa myös muistiin. Tietokoneen toiminta perustuu muistiin talletettavaan ohjelmaan. Ohjelmansa avulla kone kerran alkuun lähdettyään tekee automaattisesti kaiken, mitä siltä vaaditaan. Ilman ohjelmaa tietokone on tahdoton ja avuton laite, joka ei voi toimia. Siksi ohjelman laatiminen on tärkeä tehtävä tietokoneen käyttöä suunniteltaessa. Ohjelman laatiminen ei ole aina helppoa, kun ajatellaan, että siinä voidaan joutua muuttamaan kaikki mahdolliset asiat. Tilisiirroista sääennustajan kaavoihin. Sellaiselle yksinkertaiselle kielelle, jota kone ymmärtää. Tietokoneen toiminta perustuu käytännössä siihen, että se ymmärtää vain kahta vaihtoehtoa. On ja ei. Siksi kaikki tiedot täytyy muuttaa kielelle, jota kone pystyy lukemaan. Käytännössä tämä voidaan suorittaa esimerkiksi reikakortilla. Kone pystyy ymmärtämään, onko määrätyllä kohdalla korttia reikä vai eikö siinä ole. Toinen näistä mahdollisuuksista voi edustaa lukua 0, jolloin toista vastaa luku 1. Näin annetaan koneelle tiedot ikään kuin nollien ja ykkösten muodostamina sarjoina. Tietokoneen muodostavat periaatteessa keskusyksikkö, syöttölaite, joukko levymuistiyksikköjä ja rivikirjoitin. Koska tietokone tekee oikeastaan aivan samoja asioita, joihin ihminenkin pystyy, voimme perehtyä tietokoneeseen katsomalla ensin, miten toiminta tapahtuisi, jos koneen eri osina olisi ihmisiä eikä elektronisia laitteita. Tietokoneen keskeisen osan muodostaa keskusyksikkö. Tämä sisältää muistin, joka suorittaa laskutoimitukset ja muun käsittelyn. Todellisen tietokoneen keskusyksikkö sisältä
Vain merkkivalot kertovat ulospäin laitteen olevan toiminnassa. Syöttölaitetta esittää tämä henkilö. Syöttölaitteet ottavat vastaan tietoja reikäkorteilta, reikanauhoilta tai magneettimusteella kirjoitetuista numerosarjoista ja muuttavat tiedot omalle konekielelleen. Keskusyksikön apuna on joukko levymuisteja, jotka pystyvät säilyttämään suuren määrän tietoa. Tiedot säilyvät näissä vaihdettavissa levypakoissa. Yhteen levypakkaan mahtuu 14 miljoonaa numeroa, eli siihen sopivat koko Suomen postisiirtotilien päivittäiset tiedot. Ja viimeksi laite, joka muuttaa konekielen ihmisen ymmärtämälle kielelle. Tämä tapahtuu rivikirjoittimella. Siirtotilien päivittäisessä käsittelyssä tietokone toimii yksinkertaistettuna näin. Käyttäjä panee tyhjän levypakan yhteen levymuistiyksikköön. Tätä vastaa mallissamme tyhjä kortistolaatikko. Toiseen levymuistiyksikköön käyttäjä panee levypakan, joka sisältää siirtotilien edellisen päivän saldot. Ja vastaava toiminta mallissamme. Tämän jälkeen pannaan ohjelma syöttölaitteeseen. Ohjelma on nippu reikäkortteja, joiden sisältämän tiedon kone lukee. Ohjelma ohjaa ja valvoo koneen toimintaa. Kutakin tehtävää varten on oma ohjelmansa. Lopuksi käyttäjä panee syöttölaitteeseen reikanauhan, joka sisältää ilmoitukset käsiteltävien tilien käytöstä, siis otot ja panot. Tietokone on käyttövalmis. Käyttäjä antaa koneelle käskyt. Hän on yhteydessä koneeseen sähkökirjoittimen avulla. Tietokone vastaa hänelle samalla kirjoittimella. Syöttölaite, anna tiedot otoista ja panoista keskusyksikölle. Keskusyksikkö, tee tarvittavat saldomuutokset tileihin. Tili 1. Ei muutosta. Tili 2. Ei muutosta. Tili 3. Ei muutosta. Tili 4. Ei muutosta. Tili 5. Ei muutosta. Tili 6. Ei muutosta. Tili 7. Virtanen Matti, saldo 1000, Otto 300, laske uusi saldo. Uusi saldo 700. Rivikirjoitin, kirjoita tiliote. Tili 8. Ei muutosta. Tili 16. Sepponen Maija, saldo 1500, Pano 600 ja Otto 200. Laske uusi saldo. Uusi saldo 1900. Rivikirjoitin, kirjoita tiliote. Tili 17. Ei muutosta. Postisäästöpankin tietokonekeskuksessa on useita tietokoneyksikköjä. Kukin näistä pystyy esimerkiksi kirjoittamaan 12 000 tiliotetta tunnissa. Tietokoneilla on keskeinen sija Postisäästöpankin nopeassa ja joustavassa asiakkaiden palvelussa. Eri palvelumuodot tapahtuvat yksinkertaistettuina seuraavasti. Säästötilin omistaja täyttää postitoimipaikassa reikäkortin. Postisäästöpankissa jokainen kortti tarkistuksen helpottamiseksi mikrofilmataan
Ja sen jälkeen tähän samaan korttiin lävistetään merkintä ja vastaavat reijät. Eli tilin omistajan kirjoittamat tiedot muutetaan vastaavaksi koneen ymmärtämäksi kieleksi. Reikäkortit pannaan tietokoneen syöttölaitteeseen, joka välittää tiedot konekielisinä keskusyksikön kautta muistilevyille. Tietokone lajittelee tilit numerojärjestykseen. Tämä tapahtuu päivittäin. Samalla suoritetaan vientien täsmäystä ja tarkkailua. Levypakoille talletetut tiedot kirjataan joka 10. päivä. Siirtotilien tilillepanokorteissa on usein jo valmiina magneettimusteella painettuja tietoja, kuten tilinumero. Henkilö, joka panee tilille rahaa, kirjoittaa korttiin puuttuvat tiedot. Postisäästöpankissa tilillepanon markkamäärä merkitään magnetoituvalla painovärillä tilinumeron viereen. Ennen tietokonekäsittelyä tilillepanokortit lajitellaan koneellisesti tilinumerojärjestykseen. Sama kone toimii myös syöttölaitteena, kun tiedot viedään levymuistiin. Täytettyjä siirto- ja tililtäottokortteja ei voida käyttää suoraan tietokonekäsittelyyn, vaan näissä korteissa esiintyvät tiedot lävistetään reikanauhalle. Tiedot siirretään edelleen tietokoneeseen, joka samalla lajittelee ne tilinumerojärjestykseen ja laskee sitten uudet saldot. Reikanauhalävistys voidaan korvata suoralla yhteydellä tietokoneeseen. Päivittäin tietokone kirjoittaa otteet tilien käytöistä ja uuden saldolistan kaikista tileistä. Siirtotilin omistaja saa tilinsä muutoksista tietokoneen kirjoittaman tiliotteen. Siirto- ja talletustilit kuuluvat Postisäästöpankin tietokoneiden rutiinitehtäviin. Näiden lisäksi tietokonepalvelu hoitaa asiakkaiden omia rahaliikenteeseen liittyviä tehtäviä. Useimmissa palvelumuodoissa voidaan tiedot ottaa vastaan myös konekielisinä reikäkorteilla. Laajin tietokonepalvelun muoto liittyy palkkojen ja eläkkeiden laskemiseen ja maksamiseen. Tietokoneajossa syntyvät työntekijöiden palkkaerittelyt, ennakon pidätykset, maksumääräykset ja tilastot. Tietokoneen avulla peritään myös erilaisia laskuja ja jäsenmaksuja sekä suoritetaan asiakkaiden maksutehtäviä. Ostolaskut voidaan käsitellä tietokoneella, jolloin asiakkaan ei tarvitse huolehtia maksumääräysten lähettämisestä. Optisen lukijan avulla voidaan antaa asiakkaille tietoja saapuneista maksuista myös konekielisinä. Optinen lukija pystyy lukemaan tietokoneen kirjoittamaa konekirjoitustekstiä tilillepanokortilta, jonka jälkeen laite lävistää reikäkortin asiakasta varten. Tietokoneesta on tullut välttämättömyys aikanamme, jolloin käsiteltävien tietojen määrä on kasvanut niin suureksi, ettei inhimillisen työvoiman teho enää riitä. Tietokoneessa yhdistyvät erinomaisesti suurien tietomäärien käsittelyyn tarvittavat ominaisuudet, nopeus ja erehtymättömyys. Näitä tietokoneen ominaisuuksia Postisäästöpankki käyttää hyväksi voidakseen palvella tehokkaasti asiakkaitaan.